Terve, mun nimi on Neuvosen Heikki ja vastaan meillä AppGuardilla meidän AdSecure Safety-mobiilisovelluksen myynnistä, kehittämisestä ja myöskin siitä yhteistyökumppanuuksista ja sisällön tuotannosta. Me julkaistaan tässä tulevina kuukausina lyhyitä esittelyvideoita meidän mobiilisovelluksesta ja sitä kautta pyritään vähän avaamaan sitä, että minkälaisesta tuotteesta on oikein kysymys. Ota meidän LinkedIn-sivu seurantaan ja toki YouTube-kanava, niin saat aina viimeisimmistä käänteistä tietoa ja myöskin saat sitten esittelyvideon itsellesi tietoon. Ja mun yhteystiedot löytyy tuolta videon kuvauksesta, eli jos tulee mitä tahansa ideoita, ajatuksia, niin ei muuta kuin matalalla kynnyksellä vaan yhteyttä. Hypätään tuohon mobiilisovelluksen esittelyyn, eli meidän mobiilisovellus on 8 moduulista koostuva, ja tämä idea on se, että tämä on helposti skaalautuvista, on kustannustehokas, ja tämä on hyvin asiakaskohtaisesti räätälöitävissä. Lähdetään tuolta vasemmasta yläreunasta eteenpäin, eli sieltä löytyy turvallisuusohjeet. Nämä voi toki olla ihan mitä tahansa ohjeita työntekijöille. Niitä voidaan kohdentaa työntekijäryhmittäin tai toimipaikoittain, ja ne saadaan monella eri kielellä. Yhteystiedoista löytyy sitten mitä tahansa tärkeitä yhteystietoja tämän sovelluksen käyttöön. Ne voi olla tähän työturvallisuuteen ja työntekijöiden hyvinvointiin liittyviä numeroita, mutta jos meillä on sitten uusia työntekijöitä, kesätyöntekijöitä tai alihankkijoita, niin siellä voi olla sitten muitakin tärkeitä numeroita, jotka ei sitten ole kaikkien tiedossa tai helposti löydettävissä sieltä verkkosivuilta. Havainnot ja ilmoitukset. Välilehdeltä pystytään tekemään hyvin paljon erityyppisiä havaintoja. Voidaan myöskin sitten tehdä tapaturma-ilmoituksia, positiivisia havaintoja ja voidaan sitten myöskin hyvin asiakaskohtaisesti räätälöidä, että mitä siellä tavallaan niin kuin halutaan tehdä. Ja moni asiakas käyttää tätä niin, että me ollaan tavallaan tehty heille sinne sellainen niin kuin oma polku ja ne havainnot ja ilmoitukset siirtyy sitten heillä omaan järjestelmään. Sitten tämä on ainoastaan se kustannustehokas alusta, että me saadaan se havaintojen ilmoituskynnys matalaksi ja sitten myöskin jaeltuu sen mahdollisimman monen työntekijän ja alihankkijana yhteistyökumppanin puhelimeen. Vaaranarviointien osalta meillä on mahdollisuus myös tehdä hyvin erityyppisiä vaaranarviointeja. Voidaan tehdä tällaisia checklist-tyyppisiä kyllä, ei, tarkistuslistoja esimerkiksi ennen yksin työskentelyn aloitusta, tai pystytään sitten tekemään tällaista enemmän ikään kuin moniasteista, että arvioi esimerkiksi työvaarallisuutta asteikolla 1–5 ja sitä kautta niin saadaan vähän enemmän sieltä dataa. Viestit-ominaisuuksien pohjalta voidaan tehdä minkä tahansa laisia ilmoituksia ja näitä voidaan kohdentaa sitten tuolta taustahallinnasta työntekijäryhmittäin. Niitä voidaan ajastaa lähteä esimerkiksi vaikka joka päivä tiettyyn kellonaikaan tai kuukausittain. Ja itse tykkään toiminnallisuudesta sen takia paljon, että me voidaan esimerkiksi tehdä siellä etukäteen asiakkaiden kanssa vaikka 18 kuukaudeksi niin tällaisia työhyvinvointia, työturvallisuuteen ja jaksamiseen liittyviä teemoja ja sitä kautta sitten nostaa myöskin erilaisia kyselyitä, videoita, ohjeita, opastuksia ja sitä kautta saada myöskin sitten työntekijöitä käyttää tätä sovellusta ja sitä hyötynäkökulmaa, että tämä sovellus tekee muutakin kuin vaan sitten sitä perinteistä turvallisuusasiaa. Perehdytyksissä voidaan tehdä asiakaskohtaisia, toimialakohtaisia perehdytyksiä, joilla sitten voidaan tsekata se perusosaaminen tai sitten voidaan kuljettaa käyttäjiä tuosta perehdytykset ominaisuudesta asiakkaan omaan järjestelmään. Ideana ja ajatuksena on, että sellaiset toimialat, missä on paljon vaihtuvuutta tai paljon sijaisuuksia tai kausityöntekijöitä tai alihankkijoita, joiden pitää tehdä tällaisia perusmuotoisia perehdytyksiä, ne voi olla joskus aika aikaa vieviä ja myöskin sitten kalliita kuljettaa minä paperiversioina tai sitten viedä niitä johonkin raskaisiin perehdytysjärjestelmiin, niin täällä pystytään tekemään sitä aika kätevästi. Hätäkutsujen osalta meillä on 2 toimintoa, eli meillä on sisäinen kutsu ei niin kiireellisiin hätätilanteisiin, jos me halutaan vain pyytää kollegan tai työvuorossa olevien ihmisten apua, mutta se tilanne ei ole esimerkiksi vielä ihan täysin niin kuin katastrofaalinen.
ja sitten meillä on tässä SOS-hätäkutsu, joka sitten kulkeutuu sellaisissa tilanteissa eteenpäin, jolloin meillä on ihan aito hätä. Meidän ei tarvitse kaikissa tapauksissa käyttää tätä puhelinta, eli jos meillä on tällainen hätätilanne, niin kaivaa puhelin taskusta, avata näppäinlukko ja sitten painaa puhelimen ruudulta nappia, vaan voidaan myöskin sit ulkoisen Bluetooth-painikkeen kautta niin saada nopeammin sitten tällaisissa hätä- tai paniikkitilanteissa se hälytys menemään tämän puhelimen kautta. Voidaan laittaa tänne SOS-hätäviestin niin kuin lisänä tällaisia kutsun lisätietoja, eli sinne pystytään laittaa sitten joko, että missä me ollaan rakennuksen sisällä, tai sitten jos me ollaan maastossa, niin muita tarkennuksia, että missä me ollaan. Täysin samanlaista tekniikkaa sen avun hälyttämisen ikään kuin välittämisen osalta käyttää tämä yksintyöskentely, mutta sen ideana on se, että me valitaan se yksintyöskentelyaika ja sen jälkeen se tarkistusväli, laitetaan sinne ne lisätiedot, että jos joku tilanne eskaloituu niin, että mistä meidät sitten tarkemmin tavoittaa, ei ole pelkästään sen GPS-sijainnin varassa, käynnistetään ajastin ja sen jälkeen kun me laitetaan puhelin taskuun, niin kun toi puoli tuntia on kulunut, niin sitten puhelin kysyy, että onko kaikki ok, ja sitä kuittaamalla niin lähtee sitten uusi 30-minuuttinen rullaamaan, tai mikä se aika sitten ikinä on määritelty. Alhaalta löytyy lähetettyjä hätäkutsuja, joita pystyy sitten kollegat ja hätäkutsujen vastaanottajat kuittaamaan. Se näkyy myöskin muilla käyttäjillä, että apua on saatu. Me nähdään omista ilmoituksista, että meidän omia havaintoja, onko ne käsittelyssä, mikä niiden tilanne on. Riskienarviointeja pystytään täältä myöskin näkemään, että jos meillä on joku riskienarviointi jäänyt kesken ja sama juttu sitten perehdytyksissä, niin voidaan täältä myöskin sitten katsoa esimerkiksi, että on ne perehdytykset voimassa ja hyväksyttynä tai jos joku odottaa käsittelyä. Ja sama juttu sitten, että jos itsellä esihenkilönä tai perehdyttäjänä on sitten niitä keskeneräisiä perehdytyksiä, niin ne pystytään myöskin tuolta sitten tarkistamaan. Asetuksista pystytään vaihtamaan kieli, kirjautumaan ulos ja sitten vaihtamaan näitä SOS-ryhmiä sen mukaan esimerkiksi, että jos ei ole työpaikalla, niin sitten valitaan esimerkiksi täältä vaan, että ollaan lomalla tai jos sitten vaihdetaan työpistettä tai paikkakuntaa tai työskennellään välillä vähän eri ihmisten kanssa, niin sitten valitaan sieltä vaikka, että nyt ollaan huollossa, vaikka viime viikolla oltiin sitten esimerkiksi toimistoryhmän mukana, niin sitten nämä avunpyynnöt ja hälytykset kulkeutuu siellä eteenpäin. Siinä tällainen hyvin lyhyt, nopea poikkileikkaus tuosta meidän sovelluksen perustoiminnoista ja sitten nyt seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana niin pyritään sitten vähän käymään tarkemmin läpi noita toimintoja ja myöskin sitä taustahallintaa, että miten se pelittää. Kiitos kovasti ja ollaan toivon mukaan yhteyksissä mobiilisovellukseen liittyvien asioiden parissa tässä tulevina kuukausina. Kiitos ja moi moi!